Joo, antennitkin menee uusiksi jossain vaiheessa. Tänne pitää kunnollinen antenni laittaa. Ongelma on nyt siinä, että tiirismaa on tuolla. Ja mä oon tässä. Pääseekö tästä muuten saatanani? Onks toi kuinka hyvin toskii? Täytyy laittaa vittuille saa tää kamera tohon, ettei se saatana kestääks nää. Oho. Kestääkö nää? Saanko mä tähän antennin? Onks tää kuin tukeva? Vittu tää heiluu saatana. Ei hyvältä vaikuta. Höh. Tostakin koita tukea, niin tiili irtoo perkele. Siitä olisi ollut hyvä tiputtaa muuten kameraa alas. Kamera alas, niin ei olisi tarvinnut ihmetellä, että miksei mene. Kai se sitten tähän on joku viritelmä tehtävä. Tää on nimittäin... Katos, tää on löystynyt. Miten tää on voinut löystyä? Nää täytyy käydä kiristelemässä. No ei se siitä irtoa, mutta vähän on löystynyt joo. Vittu kun en muista miten tää tuli tähän kiinni. Itse asiassa en mä oon tota ollut laittamassa edes, mutta... Mut. Heiluu mitä heiluu, mut kai se siinä kestää. Siihen TV-antennia pitäisi saada. Siinä onkin vittu pitkä matka vetää johto tosta. Se pitää saada tosta tonne alas. Alas ja lautasantennikin pitäisi johku tähän saada, saatana. Ah. No, hiljaa hyvä tulee. Ei kannata hätäillä, niin tulee passeli hommeli. Jees. Kiva näissä katoissa. Kato, siellä on ukkosen ilmatulos ihan selkeästi, sellaista tummaa pilveä. Mitä enemmän ukkostaa, niin sen enemmän on hyvää tavaraa roskiksessa. Sekin on sellainen tosiasia.